Ja näin tässä nyt Patusvarvin luota lähdin kohti Mittiliä, kun viikonreissu nyt tuli täyteen täällä Patun luona. Ja kaikki suunnitellut ohjelmat, mitä me oltiin pähkälty, niin onnistui hyvin. Eli Joensuun yöreissu, keilaaminen ja muutenkin ihan niin kuin sille paikkoja kierreltiin ja piti pari kertaa auto tankata, niin riittää nyt tämä riittää nyt Mittiliin asti tämä bensamäärä tässä. Täystankki on, kuten näkyy siitä. Täällä on nyt vähän sateinen keli, kuten huomaatte. Ja me on luultavammin sitten 7:30 pintaa sitten perillä Mittelissä, että saa nähdä, ettei tule mitään liikenneruuhkaa tai muuta vastaavaa, niin semmoista hidastetta, niin eiköhän se mene siihen 7:30 suunnilleen. Semmosta. Että itse olen muuten ihan tyytyväinen tähän viikonreissuun täällä Patun luona ja tekemistä keksittiin ja kivaa oli meillä yhdessä touhuta ja niin edelleen. Joo, no eipä tässä vaiheessa nyt varmaan tämän kummempia, että näin se paluureissu Mittelin taas on alkanut ja jatketaanpa harjoituksia.